Jarkko Jyvässokolta morjesta. Kiitos kun ostit Jyvässokon koristekalvosarjan. Ja tässä näet seuraavaksi ohjevideo niiden kalvojen käytöstä. Lehtipakkauksessa on 2 pientä, 2 suurta lehteä. Pakkauksen taustalta löydät ohjeet sekä QR-koodin, joka linkittyy Jyvässokon sivuille, josta pääset myös tänne YouTubeen ohjevideoihin. Kiillota koristekalvot. Suklaakoristeiden valmistuksessa käytetään Decomelts Funcakes kuorrutesuklaata, joka lämmitetään 35 asteeseen. Pidä koristekalvon varresta kiinni ja kasta koristekalvo suklaaseen. Varmista, että suklaata on joka puolella ja voit myös tarvittaessa kastaa toiseen kertaankin. Siirrä koristekalvoa leivinpaperin päällä niin kauan aikaa, jotta pohjasta ei lähde enää suklaata ja tuotteet menee pakkaseen. Suklaakoriste on ollut pakasteessa, joka irrotetaan tasateräisen puukon avulla koristekalvosta. Ja koristekalvo on valmis. Hyviä herkutteluhetkiä.